Topias Malmin miesten maajoukkojen viimeisen leiri on alkoi tää näin ja kovaa mennään. Aloitan ja katson tätä taaksepäin ensin ja minkälaiset fiilikset sulla on tuosta pari kuukautta päättyneestä korisliigakaudesta? No tietenkin joukkueen kanssa asiat ei mennyt ihan niin kuin oli tarkoitettu ja alkukaudesta sovittu, mutta henkkohtaisolla täytyy olla ihan tyytyväinen, että paras kausi tähän asti, niin siitä vaan eteenpäin. Tietysti itse sait kauden päätöksessä, niin parhaan kotimaisen korintakien tittelin, mitä se sulle itse merkitsee? No kyllähän se hienolta tuntuu totta kai, että on tehnyt jotain oikein kesällä, kun on reenannut kautta varten ja näin poispäin, mutta se motivoi vaan tuleviin kausiin, että siihen pitää tähdätä sitten jatkossa. Ja se varmaan oli osa syyn, että sait sitten kutsun tänne miesten leirille. Mitäs tämä merkitsee sulle? Nohan tämä hienoa päästä tänne Suomen kovimpien äijien kanssa pelaa ja reenaan, että hienolta tuntuu. Ja tietysti ne Open Gym on mennyt jo aika pitkän aikaa, mutta tällä viikolla on tämä viimeistä leiri aloitettu. Mitäs treenit on mennyt omalta osalta joukkueen osalta tähän mennessä? No omalta osalta ihan hyviä, että tietenkin paljon uutta, niin siinä menee aina mietiskellessä ja näin poispäin, mutta joukkueen näyttää hyvältä ja rinki on hyvä. Hyvän oloinen ja mukavia äijiä kaikki, niin kyllä mä uskon, että tästä hyvä saa. Ja mitenkäs sitten kilpailut on sun omalle pelipaikalla? No onhan se kova, totta kai, että siinä on monia hyviä äijiä edessä ja vierellä ja näin poispäin. Että hirveästi tehdään duunia, että ei ehkä tänä kesänä, mutta joskus sitten pääsee näyttää. Niin ja jos tänä kesänä Eurobasket kustuu, niin sitten on tietysti universiaadit, niin minkälaisia fiiliksi semmonen sinussa herättää? Nohan ne universiaadit tietenkin, varsinkin 2 vuotta sitten, niin oli tosi hieno tapahtuma, että kyllä sinne sitten haluaa mennä Suomeen edustaa, että jos mahdollisuus on, että hienoja tapahtumia. Ja joukkueen fiis on hyvä täällä näin penkillä, pelaat pitää toiseen kädestä kiinni silloin täällä niin kuin itsekin, ainakin eilen. No joo, tää on tämmöstä bromance-jäijien kesken, että pirkanmaalaisten kanssa pitää yhtä.